Fletcher went to West Tempo. Vedi, alcuni bravissimi punti ci stanno andati. Andiamo a te, Maddy Wojtera, winner. Oleksandr Ruskin, Ukraina, Ukraina. Mä tulen seuraava ottelu numero 485, Manis Manis Kimpia, Gabin Kim Ore. Ja mä tulen C-päätyöttely, sillä voittaja. Seikilla Kasaje, Turkmenista. Jamatolle C-ottelu 458, Robert Erse, Ugari, Hiroto, Linnunmaija, Japan. The next match on Mat B, 485, Manish Manish, India and Gavin Kim, Korea. On Mat C, match number 458, Robert Erse, Hungary and Hiroto, Miyamiya, suomalaispainijoiden lisäksi matolla esityvät myös suomalaistuomarit. Minä puuttuu Matti Mäkitöyli ja Joonas Hietala. Eli Joonas juuri matolla A tällä hetkellä tarkkaa mattotuomari. Voittaja winner. Keramat. Abrivali Kera. Seuraava ottelu Matolle B. Gleb Kurdui Israel. Lauri Karjalainen Suomi. Thank you.
Egyptin Hassan Mohamed. Not a year Hassan Mohamed.